Berliinin suomalaisessa seurakunnassa toimiminen on tuntunut mulle kutsumustehtävältä ja siksi tosi merkittävältä. Kannan kaikkia ihania kuorolaisia, ystäviä, muskarilaisia ja kaikkia ihania muistoja sydämessäni päivittäin. Nähdään ja siunausta kaikille. Pullantuoksuinen pala kotimaata, tuttu sävelmä, äidinkielinen rukous, ripaus melankoliaa, roppakaupalla huumoria ja kaiken keskellä Jumalan henki, joka yhdistää meidät toisiimme, meidät suomalaisina, meidät kristittyinä. Isänmaalla on suuri merkitys, vaikka olenkin lähtenyt maailmalle. Tärkeää on sielun asioiden hoitaminen, kun voi käydä kirkossa. Samoin laulaminen on aina ollut hyvin tärkeää. Se helpottaa, se avaa ja sen kautta voi tuottaa toisillekin iloa. Näin eräs seurakuntamme perustajajäsenistä. Juuret tukevasti menneisyydessä. Katse luottavaisesti kohti tulevaisuutta. Hyvää matkaa, Virta ja 50. Berliinin suomalainen seurakunta. Berliinin suomalainen seurakunta on mulle tärkeä, koska tätä kautta olen voinut pitää yhteyttä muihin suomalaisiin. Ja on hyvä tietää, etten ole ainoa suomalainen Berliinissä, enkä myöskään ainoa suomalainen kristitty. Se on sellainen tapahtuma, jossa voidaan puhua suomea ja tavata tuttavia ja ystäviä. Ja se yhdistää jollain tavalla. Ja siellä myöskin voi laulaa, joilla on lauluääntä ja kuoro toimii. Ja minusta nämä on tärkeitä asioita. Ich finde an der finnischen Gemeinde toll die schöne Musik, die wir zusammen erleben dürfen und das tolle ehrenamtliche Engagement, was an vielen Orten zu sehen ist. Minun mielestä suomalainen seurakunta on tärkeä, koska siitä saa suomeksi hengellistä ravintoa, suomalaisia lauluja ja tapaa suomalaisia. Berliinissä. Suomalainen seurakunta on tärkeä, koska siellä ihminen voi olla ihmisenä toiselle riippumatta taustasta. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag der finnischen Gemeinde. Mich beeindruckt an der finnischen Gemeinde das Konzept der Konfirmandenarbeit. Nicht Wissensvermittlung, sondern den Glauben leben und erleben. Gemeinsam wegfahren und den Glauben einüben. Das finde ich ein ganz tolles Konzept. Und ich finde es wunderschön für den Kirchenkreis Stadtmitte, dass es die finnische Gemeinde gibt und den Kirchenkreis bereichert. Also was mich an der finnischen Gemeinde beeindruckt, ist die finnische Gemeinde. Denn das ist eine Gruppe von Menschen, wo man gern hinkommt, wo viele junge Leute da sind, Leute aller Altersgruppen. Und es macht immer einen fröhlichen und frischen Eindruck. Und ich habe mich immer zu Hause gefühlt und es gibt tolles Essen und auch die Verbindung zur finnischen Botschaft, die Verbindung auch zur Stadt Berlin. Ich glaube, die finnische Gemeinde spielt eine große Rolle in unserer Ökumene. Die Verbindung zur Heiligkreuz-Passionsgemeinde läuft alles gut und ich freue mich riesig drüber. Hei ja terveiset täältä Suomen suurlähetystöstä Raustraasselta. Me haluamme lämpimästi onnitella 50-vuotiasta suomalaista seurakuntaa Berliinissä. Te teette erittäin arvokasta työtä, jota voisi kutsua pullan ja saunan tuoksuiseksi lähimmäisen auttamiseksi. On hienoa nähdä ja kuulla, miten suomalaiset pitävät yhtä, huolehtivat lähimmäisistään ja antavat tukea ja turvaa silloin, kun sitä tarvitaan. Oikein ihanaa juhlavuotta! Glückwunsch! Die finnische Gemeinde ist toll. Wir teilen seit 18 Jahren die Räume, die schöne Passionskirche miteinander. Gottesdienste können einfach vorbereitet werden miteinander, aber auch das Nebeneinander unterschiedlicher Gemeindeformen ist toll.
Die Gitschina-Straße, unser Zentrum für Stadtarme und Obdachlose, wäre ohne euch nicht denkbar. Vielen Dank dafür. 50 vuotta seurakuntaelämää on tosi kunnioitettava saavutus. Siihen mahtuu iloa, surua, yhteisiä tähtihetkiä ja monia mieleenpainuvia muistoja. Berliinin seurakunta on erinomaisella tavalla näyttänyt, mitä lähimmäisestä huolehtiminen on. Teidän hyttyspönttöprojekti on jo monen vuoden ajan kerännyt varoja Berliinin asunnottomille ja se tunnetaan myös muuallakin Saksassa. Kiitos teille siitä hienosta panoksesta. Seurakunnan kantavia voimia ovat sen jäsenet ja luottamustoimia usein oman päivätyön ohella hoitavat vastuunkantajat. Te olette luotsanneet seurakuntaa perustamisvuodesta tähän päivään asti loistavasti, karikoita välttäen. Kiitokset kuuluvat kaikille seurakunnan jäsenille ja entisille, aikaisemmille ja nykyisille kirkkoraatilaisille ja muille vastuunkantajille. Suomalainen seurakunta Berliinissä täyttää 50 vuotta ja onnittelen seurakuntaa ja toivon, että jatkossakin seurakunta pärjää hyvin täällä, että tähän mennessä on mennyt oikein hyvin ja minulle se on erittäin tärkeää. Tanssimme täällä juhannusjuhlissa siellä tuon Heiligensee-järven rannalla vielä, joka oli tosi suomalaistyyppinen maisema. Berliinin suomalaiselle seurakunnalle valoisaa tulevaisuutta ja taivaallisen isän huolenpitoa ja siunausta. Toivotan Berliinin suomalaiselle seurakunnalle paljon onnea ja menestyksellistä työtä jatkossa. Toivon myös, että Suomi-koulun ja seurakunnan yhteistyö jatkuu yhtä hyvin kuin tähänkin asti. Pohjois-Saksan merimieskirkko onnittelee 50-vuotiasta Berliinin suomalaista seurakuntaa. Kiitos kuluneista yhteistyön täytteisistä vuosista, niitä saadaan vielä paljon lisää. Sisua ja siunausta sinne Berliiniin. Mä toivotan suomalaiselle seurakunnalle täällä Berliinissä kaikkea hyvää tässä ihanassa Berliinin kaupungissa, jossa niin kuin me kaikki tiedetään, annetaan kaikkien kukkien kukkia. Ja mun mielestäni seurakunta ja sitä kautta myös koko Suomen keskus on paikka, joka on kuin lehto, jossa identiteetti voi kasvaa ja kukoistaa. Sitä olen seurannut pitkään ja se on upeata seurata. Ihanat sanat. Mäkin vaan voin onnitella. Olen ensimmäistä kertaa tänään täällä ollut. Ja 50 vuotta on pitkä aika. Onnittelen ja toivon, että tulee paljon lisää, että minäkin saan nauttia tästä uusi berliiniläisenä, tästä lehdosta. Ja olen varmasti tulemassa uudestaan. Haluan tämän kukkakimpun kerran onnitella Berliinin suomalaista seurakuntaa sen 50-vuotispäivänä. Tämä kunnan kylmältä niityltä keräämäni kimppu kuvaa mielestäni seurakunnan toimintaa, jossa hyvät ideat ja vaivannäkö koituvat yhteiseksi hyväksi ja iloksi. Onnea ja menestystä jatkossakin. Wir gratulieren zunächst mal ganz recht herzlich zum 50-jährigen Bestehen der finnischen Gemeinde. Die Finnen sind immer so hilfsbereit, dass man auch ohne Finnisch auskommt. Ich finde hier eben mit der Gemeinde, das ist ja irgendwie so familiär und ein bisschen gemütlich ist richtig. Uns hat es viel Spaß gemacht, mit der finnischen Gemeinde zusammen zu arbeiten oder zusammen zu leben. Und in
Insofern wünsche ich dir und der Gemeinde ein Wachsen der Mitglieder und hoffe, dass wir noch gemeinsam einige Unternehmungen vollziehen können. 50-vuotisonnittelut suomalaiselle seurakunnalle. Kiva, että se on olemassa. Se on meille kaikille Berliinin suomalaisille, varsinkin tämmöisille vanhemmille, niin hyvinkin tärkeää. Ja toivotaan, että toiminta pysyy yhtä aktiivisena kuin tähän asti. Niin, Berliinin suomalainen seurakunta on täällä toiminut hyvin suomalaisille ihmisille yksinäisyydestä. Ovat kärsineet ja seuraa kaivanneet ja sitten he ovat päässeet tähän yhteiseen porukkaan, käyneet kirkossa ja juoneet kahveja. Ja sillä tavalla se elämä on jatkunut täällä Berliinissä. Kiitos. Meille Berliinin suomalainen seurakunta on tärkeä, koska se yhdistää täällä asuvia suomalaisia perheitä. Ja ensimmäiset Maxin kontaktit muihin ihmisiin perheen ulkopuolella on ollut itse asiassa seurakunnan perhetapaamisissa, joten ne on todella tärkeitä sekä vauvoille että myös äidille, kun voi puhua muiden kanssa. 50 vuotta jo olet toiminut Berliinin suomalaisille kohtaamispaikkana, niin myös minulle ja perheelleni. Onneksi olkoon Berliinin suomalainen seurakunta. Suomi-keskus ja suomalainen seurakunta on merkinnyt minulle aina yhteisöllisyyttä ja pyyteetöntä talkoohenkeä. Ja minulla on hauska muisto siitä alkuajasta, nimittäin kun sitten Suomessa käydessäni näytin valokuvan itsestäni suomalaisen seurakunnan ympäröimänä kirkkokahveilla, äitini sanoi, aha, kaikki näyttää sitten olevan kunnossa. Berliinin suomalainen seurakunta on yksi tärkeä tekijä Berliinin toimijoista, yksi peruspilareista, ja nyt se on täyttänyt 50 vuotta. Sydämelliset onnittelut seurakunnalle ja kaikille seurakuntalaisille. Tahdon onnitella Berliinin suomalaista seurakuntaa sen 50-vuotisesta taipaleesta. Seurakunnan merkitys on minulle tuona koko aikana ollut hyvin tärkeä. Sain paljon tukea jo silloin alkuvaiheessa sopeutuessani uuteen tilanteeseen Berliinissä. Ne olivat ensimmäisiä vierailujani ulkomailla. Ja olen sen jälkeen monta kertaa saanut esiintyä Berliinissä seurakunnan tilaisuuksissa, pitänyt konsertteja jouluna ja muinakin aikoina Passion kirkossa ja myös Heilige Kreuz-kirkossa. Seurakuntaa me tarvitaan matalan kynnyksen kohtaamispaikkana. Joo, se on totta, koska musta tuntuu, että tämä yhteiskunta kehittyy yhä enemmän siihen suuntaan, että pitää olla aina paras ja kaunein ja tehokkain ja menestyä kaikessa. Ja ei ole tilaa enää heikkoudelle. Ja mun mielestä seurakunta on se paikka, jossa se tila pitää löytyä. Lämmin tervehdys teille Berliinin suomalaiset. Haluan onnitella teitä seurakuntanne täyttäessä 50 vuotta. Näihin 5 vuosikymmeneen mahtuu varmasti paljon tapahtumia. Monet ihmiset ovat saaneet paljon tältä seurakunnalta. Tänä sunnuntaina, kun seurakunta viettää tätä juhlaansa, kirkkovuoden teemana on lähimmäisyys. Seurakunnan tehtävänä on viedä eteenpäin sanomaan Jumalan rakkaudesta ja lähimmäisen rakkaudesta, joka toteutuu ihmisten kesken. Uskon ja toivon, että tämä lähimmäisen rakkaus on kantavana teemana myöskin seurakuntanne tulevissa vuosina ja vuosikymmeninä. Haluan siunata teidät ja teidän seurakuntanne tulevaisuuden Herran siunauksella. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armoinen. Herra kääntäkoon kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhaa. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. On kaunis synnyin maamme, maat, metsät, järvet sen. Me Luojan töitä saamme katsella kiittäen. Taas lauhat tuulet soittaa urkuja hongiston ja Herra kunnioittaa.
kanssa.